Jep. Hyvää päivää itse kullekin. Omasta puolestani on Harri Hertel, helsinkiläinen runoilija. Eli jos aloitetaan sillä, että kaikille ei välttämättä ole ihan selvää, mitä tämmöinen spoken word tarkoittaa, niin voisitko vähän avata, että mitä sä teet, mitä se niinku tarkoittaa? Joo. No, mä luulen, että vastauksia on monia, että riippuu vähän keneltä kysyy, mutta kyllä spoken word musiikin niin juuret on tuolla afroamerikkalaisessa musiikissa, eli siellä on niin hip-hop-vaikutteista musiikkia, joka usein on siis ikään kuin rytmitettyä puhemusiikkia. Spoken wordiin helposti mielletään tämmöisiä, ja ne kyllä kuuluvatkin osittain siihen yhteiskunnallista sanomaa ja yhteiskuntakritiikkiä, mutta oikeastaan melkein kaiken puhutun niin runoesityksen voisi periaatteessa laittaa sinne alle, mutta usein siihen liittyy just tämä, että se on hip-hop-kulttuuri on siinä niin kuin taustalla vaikuttamassa, mutta yhtä tietynlaista vastausta ei ole. Pyyhkiä linnunpaskat mökin kaiteelta, huonot ajatukset mielestä, ilman alkoholia kestää paine, kaipuu sinne minne ei voi palata, kirjoittaa sinut lähemmäksi, esille, tehdä meistä kuolemattomia. Vessapaperirullia pyörii pitkin piennarta ja taas minä odotan ymmärtäväni keitä me olemme. Mitä on polte, vihaiset kivet kengissä, vanhuuttaan valuva ikkuna, jota ei koskaan tarvitse putsata, nähdäkseen hitaasti syvenevät uurteet kasvoilla, kosketukset kaulalla, uppoutua luoksesi, kietoa sinut näihin sanoihin ja sulkea radio. Olen hetki hetkeltä lähempänä oikeaa ajatusta, sinun huulia, katsetta, joka viipyy, koska näet minussa jotakin, mitä muut eivät. Tiedät, kuinka vapisen, ja sinulla saa olla salaisuuksia, voima murskata minut, etkä tahdo, kahlata elämää, jättää mitään kertomatta, vaan hymyillä tavallisille asioille, astua askelia kohti halua, nähdä, että minussa on potentiaalia, olla kaikkea, mikä tekee sinut täydeksi. Oikeastaan, että mikä on saanut sut valitsemaan just runoilun ja spoken wordin niin elämäntyöksi? Sattumanvaraisen kirjoittamisen kautta. Ja sitten lukioikäisenä alkoi jo ihan todella paljonkin lukemaan runoutta, pääsääntöisesti kotimaista runoutta. Ja sieltä alkoi löytyä semmoisia omia suosikkeja ja sitten kirjoittaminen muuttui koko aika aktiivisemmaksi. Sitten jossakin vaiheessa siihen oivalsin, että mä haluan esittää musiikin kanssa tätä, ja jossain vaiheessa sitten lukioaikana löytyi vielä tyyppi, jonka kanssa pystyi alkaa tekemään sitä musiikkina, ja sitten loppujen lopuksi aloin järjestää tapahtumia, kun semmoista tapahtumaa, mitä toivoin ei oikein. Päivät tylsiä, kuin leikkaisin työkseni kynsiä. Revin kahvikuppia korvasta, mutta vaikka kuinka yritän venyttää valhetta, vedet hiljenevät, sade luikertelee alas kummuilta, yhtyy järveen kuin pari, joka osaa rakastaa toisiaan vihaisesti ja lempeästi, luottaen, että toisella on avain käsirautoihin. Mistä sä muualta, Helsingistä varmaan ainakin, niin saat niinku näitä ideoita ja aiheita, mistä kirjoittaa? Ihmisten välinen kanssakäyminen on yksi ylipäätänsä ihmisyys, mutta sitten todella elämä kaupungissa. Mutta tällä hetkellä esimerkiksi seuraava kirja, mitä mä kirjoitan, niin on lähes yksin omaa luontolyriikkaa välillä. Jos on jotain niin kuin täälläkin Turussa, joka olisi kiinnostunut samasta aiheesta, niin mitä neuvoja sulla olisi aloittelevalle tämmöiselle runoilijalle tai mahdolliselle spoken word artistille, millä pääsisi niin itse liikkeelle? Joo, no kaikessa yksi tosi tärkeä juttu on tietysti kirjoittaminen, että täytyy kirjoittaa paljon ja suosittelen kirjoittelemaan säännöllisesti. Sitten
että tutustuu mahdollisimman laajasti myös siihen, mitä on tehty, koska sieltä saa aina ideoita, sieltä tarttuu jotain omaa hommaa. Se yksinkertaisesti vaan niin kuin lukeminen ja kirjoittaminen on ne oleellisimmat, mutta sitten mitä tulee, niin nykyään jo ihan netistä löytyy paljon esimerkiksi ihmisiä, jotka tekee niin kuin biittejä tai taustamusiikkia, eli on ihan niin kuin voi vaikka Facebookista lähteä etsimään niitä biitin tekijöitä tai ylipäätänsä netistä löytyy paljon jo tyyppejä, joista voi saada biittiä, jos se on, niin kuin mulla esimerkiksi oli ongelma aluksi, että mistä niitä saa. Sitten tietysti ihan se yrittää etsiä tilanteita, jossa pääsisi esiintymään. Ja jos ei niitäkään ole, niin sitten yksi mikä on hyvä, niin esimerkiksi kuvata, kun harjoittelee omaa esiintymistään, niin kuvaa sitä ja katsoo itse, että miltä se tuntuu. Se on aluksi aika hirveätä, mutta semmoinen niinku, ja sitten ihan se on niinku, että pitää mennä siihen tilanteeseen. Tietysti nuorilla se on tällä hetkellä Suomessa vielä vähän ongelma, koska ei ole niin paljon niitä tilaisuuksia, missä pääsisi esittämään, mutta netistä joka tapauksessa löytyy hyvin erilaisia yhteisöjä ja muutenkin, missä kommunikoida samanhenkisten ihmisten kanssa. Runouden parissa nyt esimerkiksi on aukea.net on yksi ja sitten Helsinki Poetry Connection niin myös varsinkin vaikka Facebook-ryhmän kautta niin pystyy kysellä ja löytyy, että mä sanoisin, että netin kautta on hyvä lähteä tavallaan myös etsimään sitä porukkaa. Herkkää ja täyteläistä päivän jatkoa.